Moikka! Time is now. Työlasit, toimintalasit. Näkee paremmin, niin sanottu. Ja tänään on unboxaus. Joten lähdetään tällä. Mac Mini. Ihan uunituore, niin sanotusti. Päästään editoimaan. Siellä on tulossa Lala pelaa. Lala ja luonto. Musiikkia. Kaiken näköistä. Tässä se on. Wow. Sä oot sitä mieltä. Kyllähän tää on hieno. Ei oo iso. Ei oo iso. Ei oo iso. On siisti. On pieni. On pieni ja söpö. Tää on niinku mun pääkokoinen. No aika lailla. Sitten täältä tulee virtapiu. Tämmöisessä kivassa rullassa. Se on vähän semmoinen värinen. Kyllä. Onks tää paperissa? Tää? Onks tää paperissa? Joo, siinä on paperia vielä. Hyvä. On vähän tämmönen outo tää päällönä. Kokeilet. Se on semmonen karhe. Vähän kuin hiekkapaperi. Se tuntuu ihan hyppynarolta. Joo. Design and Apple in California. California. Siellä on. Onko täällä vielä jotain? Täällä on ohjeita. Me heitetään tonne. Joo. Jos nyt rauhoitut nyt. Sinä pääset kyllä videon kautta. Joo. Elikkä. Siinä on. Edessä on AUX-paikkaa. Onks nää nyt USB-C tässä edessä? Ja lähdetään avaamaan. Satisfaction. Ja heti kun se hommat korkaa. Siellä on HDMI-paikkaa. Virtapaikkaa. Onhan tää kaunis. Yllättävän painava kokoisekseen. Ja on siisti. Sitten seuraavaksi laitetaan piuhat kiinni. Ja lähdetään testaamaan, mihin tää pystyy. Mac Mini M4. Peace.